No niin, sitten lähtee. Tässä pitäisi yksi pikku homma tehdä sitten. Ja stöpseli tuosta taas seinään. Ja. Suomalaista voimaa. 1,1 kilowattia. Oi. 9 kun upsi. Hyrähti käymään siitä. Ja. Pannaan koneet tulille. Noin. Siitä se lähti. Homma kehittymään. Ja. Homman nimihän on se, että meiltä löytyy täällä nyt kuumanilmapistooleita. Terveisiä vaan. Varmaan tuttuja kapistuksia. Nämä ovat nyt lainassa, nämä ei ole nyt minun. Mutta otin 2 kappaleen. Ja. Pitäis laittaa tulille. Ja kysehän on tosta. Katsotaan meneekö meiltä sulake. Jos toinen on vaikka rikki. Noin. Ja tämäkin hoituu. Leikkuu laudalla hyvin. Tää meiti homma. No niin, tämä johto on tässä näin piirilevyllä. Ja tässä on tilattu tämä maskotin muuntaja kiinni. Hätäsee ihan kokeilu mielessä. Veropoistoa ei ole, niin tehdään se kuumaliivan pistoolilla. Ja katsotaan, onko nämä nyt sitten kunnossa nämä kumpikin. Aika vääpeli räkää tulee sieltä, mutta katsotaan miten homma lähtee toimii. Sillain, että ei ole turhia kireyksiä. Tässä on liiva loppu. Varapistooli käyttöön. Ihan tuon verran varataan, että ei mene pöydälle. Katsotaan mitä tästä tulee. Kestää aikaisen jähmettyä. Tarvitaanko me siihen vielä vähän lisää? Tää ei olekaan niinku tinaa tää. Kestääkin kauemman jähmettyä. Vittu kun tuo johtokin vääntää tuota väärää asentoa. Ei oo helppoa. Ja vähän lisää siihen. Noin. Siinä nyt on sitä sen verran, että se just pysyy. Tuossa on toi johto, joka saattaa painua jossain tilanteessa tuohon väärään paikkaan. Niin kun tähän tästä teippiä löydän, niin laitetaan siihenkin kuumaliimaa. Toimii, eristyy eristeinä helvetin hyvin. Ei paineta kokonaankin, painetaan vaan toi kuori tohon. Jos sattuu tinaus, muutoksia tulee, niin saadaan ilman isompia rikkomisia vaihdettua. Noin.
kas näin. Nyt huomataan, että tarpeeksi on kiinni. Aloitamme kokoamisen. Vaihe 2. Vaihe 3. Irrotetaan töpselit. Jätetään ne tohon valuun, koska niistä vielä tihkuu. Mähämää, saatana. Joo, se oli suoma kunnia. Ja homma toimii. Nyt mä en ihan tarkkaan muista, oliko se vaihe 3 vai 4, mutta aloitamme se helvetin kokoamisen. Tää taisi mennä tälläin. Toi tohon. Siitä lähtee. Aina ei voi voittaa. Ei edes joka kerta. Tuli johtotielle. Joudutaan nyt leikkaamaan tosta noin pidikkeet irti. Näin käy, kun ei suunnittele. Ei edes hitustakaan. Niin joutuu tekemään tämmösiä hetken johtopäätöksiä ja ei muuta kuin vittuun vaan tosta saatana. Nyt mahtuu. Ainakin toivotaan niin. Pannaan tonnekin tippaan liimaa, niin pysyy kiinni. Tulee hyvä leikkikalu Pasille tästä, joo. Tää muuten Pasiradiokin tulee, joo. Ihan kiva leikkikalu tästä tulee, joo. Saa leikkiä sitten, joo, herätyskello. Herätyskellohan tästä tuleekin. Noin. Ja. Katsotaan vielä toimiiko se sitten vielä loppujen lopuksi ollenkaan. Vai oliko tämä sittenkin turhaa? Se näkee hetken päästä. Kun juontaja on hieman vapaamielisempi, niin ihmiset saavat myöskin pienessä laitamyötäisessä. Tiimäsin herätyskello. No niin, katsotaan nyt sitten. Joo. Lähti lataa vaan. Semmonen homma. Kesti jonkin aikaa, että tajus. Tää ei mitään, näihin kuvia ja tunnelmiin ja täältähän tulee meiltä jo iloisesti. Pasiradioon. Ei se mitään pätkinyt, että en tiedä sitten.